tervehdyskanavan seuraajat, tilaajat ja katselijat. Kävin tuossa kaupassa, oli tietty tuote loppu kotoa, oli vähenemässä määrin, eli vessapaperi. Ja mä rupesin sitä sitten miettimään, kun tässä on tämä perforointi tässä paperissa, on tämän, niin kuin tämän yhden palan, mikä tämä nyt on tästä, hyvin, hyvin pieni pala. Tällähän en itse lähtisi uskaltaisi lähteä pyyhkimään, kun tässä saattaa tuo sormi karata läpi. Niin minkä takia se ei voi olla sitten vaikka sen kolmen palan välein, koska tällä jo uskaltaa lähteä pyyhkimään nenää ja muuta. Mut joo, ei tän enempää, tämmönen lyhyt video tähän ja ei mitään, hyvää talven jatkoa. Kevään odottamista. Tänään oli täällä -11 pakkasta parhaimmillaan. Ihan mukava rapsattukka keli. Mutta ei mitään. Jos tykkäät mun videoista, niin käykää ehdottomasti tilaamassa. Heittäkää sitä yläpeukkuun, se auttaa YouTuben algoritmia. Ja ei mitään kuin seuraava video. Moro!